The Super Jiggy. Tervestä pitkästä aikaa. Hyvin kauan aikaa sitä tilannut kanava. Mitä mieltä olet nimihomoista yllilaudalla? Avataan ehkä tämä termi niille, joille kyseinen homma ei ole tuttu. Eli tämä homma takaliite on vähän semmoinen... No, se on itse asiassa tullut aika lailla suoraan ulkomaan. Siis tämä just, että... No niin, siis... 4chanissa ja muualla on puhuttu namefagista ja samefagista ja tämän tyyppisistä. Ja sitten tästä on tullut se, eli nimihomolla tarkoitetaan tämmöistä tyyppiä, joka... Tämä riippuu nyt minkälainen softa on käytössä, mutta... Jotsuba... Mielestäni joku Jotsuba, jotain japanilaisia nimiä, mitkä kuvastaa näitä eri lautasysteemejä, mutta hyvin hakuisessa nämä oikeat termit. Joka tapauksessa niin on erilaisia trippuodeja tai muilla, millä sä voit tarkoituksella alkaa niin kuin rikkomaan sitä anonymiteettiä sillä, että sä otat itsellesi jonkun nicknamein. Ja tämmöisiä ylilaudalla on. Näin turha itse nimeltä niitä mainita. Siellä on jotain tyyppejä, jotka ihan selkeästi tekee sitä sen takia, koska ne haluaa käyttää ylilautaa poliittisena paikkana. Ja jos joku ei huomannut, niin ylilauta on niin kuin isoimpia äärioikeistolaisia rekrytointipaikkoja, mitä löytyy, koska siellä voi ihan täysin vapaasti tehdä ilman, että kukaan puuttuu siihen. Ja se ei erityisesti tunnu saavan myöskään mitään vastustusta siellä ylilaudan siinä sisäisessä kulttuurissa. Sekin on mahdollista, että niin pystyy vähättelemään jotain ja niin kuin poistamaankin jotain, että mitä enemmän ihmiset on sillä, että me pittuu, niin kuin ei ketään kiinnosta sakettaa sitä kaikki niin kuin mahdolliset, niin sitähän se ei pystyisi kasvaa siellä, mutta kun siellä on semmoinen niin hyväksyvä alusta sille, että sitä tapahtuu. Ja mun mielestä pitää olla älyllisesti vaan epärehellinen, jos ei sitä näe siellä. ei se tarvitse mennä, kun vaan B:lle katsoa. Niin kuin aina selailee pikkuhiljaa rullailee ja se, okei, tosta taas, okei, tosta taas, okei, tosta taas. Eli jaetaan kaiken näköisiä. Joo, hei, Vastarintaliikkeen sivuilla tämä niin mielenkiintoinen artikkeli. Aha, joo, se varmasti niin kuin ihan tälleen nyyminä vaan tuli tänne silleen, aha, muuten se onpas mielenkiintoinen artikkeli vastarintaliike.com. Mut siis mun mielipide noin ylipäätänsä tuosta hommasta, niin on nimenomaan hommasta, on se, että lähes on joka kerta, kun tätä on tapahtunut, että joku tekee sitä, niin se on jotain vitun urpoa. Se on joko nimenomaan sitä, että on täysin, hei, mä oon löytänyt tämmöisen hauskan laudan, mitäs täällä voi tehdä, oho, mä voisin ottaa nimen itselläni tai jotain muuta vastaavaa, tai sit se on jotain ihan vaan sekoilua, tai sit se on jotain epähauskaa meemeilyä, tai sit se on just jotain tämmöstä, otetaan tää hyvin vakavasti ja poliittisesti tää homma, ja nyt mä alan paukuttaa jotain tiettyä asiaa täällä. Siis joo, kyseinen asia on ihan perseestä, aivan perseestä.